Rallaa Jyväskylästä. Tervetuloa uuden videon pariin täältä sataman Viilun suunnalta. Kävin tuossa lounaalla äsken ja otin dronenkin mukana. Ajattelin, että käyn vähän sitä tässä lennättämässä täällä sataman suunnalla. Vähän semmoista lätinää myös loma-ajan vietosta. Ajattelin tällä kertaa puhua. Drone on mukana ja on akutkin ladattuna, mutta tosiaan niin toista viikkoa kesälomalla. Tänään on jo torstai, että huomenna sitten viimeinen lomapäivä, kahden viikon loma nyt tähän väliin. Ja sitten elokuulla vielä toinen kahden viikon pätkä. Tuossa eka viikolla tuli pyöräiltyä aika monta kertaa arkenakin kolmena päivänä. Kävin ratavetoja juoksimassa. Kävin Parkanossa sitten viime viikon loppuna. Siellä otin pyörän mukaan, mutta en niin käynyt pyöräilemään, kun se keli muuttui sitten sateiseksi. Juoksin lauantai ja sunnuntai. Sitten nyt tällä viikolla keli on ollut kyllä tosi sateinen tähän torstaipäivään saakka. Ei senkään puolesta olisi oikeastaan pystynyt pyöräilemään. Tiistaina 1200 ja kohtuu kovaa, tai siis kovaa, ja sitten silloin tuli idea tuosta Töllin taipaleesta, joka oli sitten seuraavana päivänä, eli keskiviikkona. Jaakko rohkas ja Antero ei kieltänyt, niin lähdin Töllin taipaleelle juoksemaan tuonne Petäjävedelle 11.4 matkana 3.40 kilsavauhtia kohtuu mäkisellä reitillä 160 sykkeellä sain juosta. Vähän oli edellispäivän väsymystä siinä jaloissa, mutta ihan hyvä reeni, vauhtikestävyysharjoitus. En ole oikeastaan tehnytkään niin vauhtikestävyyttä ollenkaan nyt sitten vetoja ja sitten lenkkiä vaan, kun se pakara on ruvennut tuntumaan aina silloin, kun vetää niin kuin yhtä jaksosta kovempaa. Nyt sitten ei tuntunut oikeastaan ollenkaan hiekkatiellä ilman hiilikuituja. Mä luulen, että se hiilikuitu kanssa sinne niin kuin säteilee sinne pakara-alueelle. Sellainen kova levy siellä kengän pohjalla voi vaikuttaa. Luulen, että kyllä monella muullakin vaivoja on hiilikuitukenkien ansiosta. Siitä puhutaan vaikka vähän tällä hetkellä. Mutta luulen, että vaivoja on monilla tullut. Eli pitäisi olla ehkä terveenä ja kunnossa ja myös tilkkaa jumpata ja kaikkea muuta. Niin sitten siitä hiilikuidusta voisi olla on apua, mutta ei tulisi vaivoja. Itellä on sitten lisäksi se vasen akilleskin vielä tuntunut sen pakaran seudun vaivan lisäksi. Mutta joo, kävin siellä Töllin taipaleella ja sitten näinkin uudestaan taas harjulle nelosia juoksemaan, että kolmen päivän tämmönen, en sano tupla VK, mutta kova setti tiedossa. Huomenna sitten mahdollisesti pyöräilyä Teron kanssa. Tämmönen päivitys tätä satamaan suunnalta ja ehkä tätä dronea vähän lennätä ja höpisen kameralle vielä lisää. Sen tää Viiluhan on Keskimaan eli S-ryhmän rakentama. Tässä on sauna, nyt on ravintola. Siitä saa ihan normaalit S-bonukset ja normaali hintainen lounaspöytä. Se sauna on ja sitten se ravintola ja terassi tuolla. Uusi, aika varmaan kalliskin pytinki. Ja tämmönen niinku satamaan tullut tämmönen turistinähtävyys. Sitten tämän vuoden puolella tuli tähän tämä Alvar Aallon suunnittelema tämmöinen itse laiva tai vene. Ja tällähän on myös pitkä tarina. Se oli siellä Muuratsalossa, missä on se mökki Alvar Aallolla. Ja sitten tosiaan niin siellä siirryttiin Nemo Profeta in Patria. Se on nimi tällä veneellä, eli profeetta ei ole omalla maallaan. Profeetta, jotakin tämän tyyppistä. Se veneestä on paljon juttua kerrottavana. Ilmeisesti vähän huonosti kuuluukin kello, mutta ei tänne upota. Ja huonosti kuuluukin kuitenkin. Ja se on täällä niin kuin Alvar Aallon tekemänä ja nähtävänä. Täällä Alvar Aallon museo ja muutenkin jyväskyläläinen taisi olla kaveri. Täällä on näitä vähän vielä. No tuosta nyt sitten netistäkin löytyy lisää tietoja tästä veneestä, mutta tänne on tekstiä laitettu. En jaksa lukea näitä kaikkia, mutta tosiaan bensiinikäyttöinen näköjään on ollut tuo hytillinen moottorivene. Joo, tälleen voidaan mainita.
mutta tällaista täällä Jyväskylän satamassa. Tämä on tämä uusin tämä vene tässä tosiaan. Sisälle ei taida päästä, mutta ulkoa pääsee ihastelemaan. Siinä olisi drone ja kamera ja mies ja ranta ja sataman viilu ja Vuokkalan silta. Tuossa on tätäkin remonttia nyt menossa tuossa, että ei saa ihan rantaa mennä, mutta katsotaan, saako jonkunnäköistä kuvaa kuvattua kuitenkin dronella. On pitkä aika kyllä siitä, kun viimeksi on kuvaillut. Yli vuosi varmaankin. Vähän tosiaan tuuli haittaa, mutta katsotaan, mitä saan kuvattua. Nyt rupeaa olemaan vehkeet kunnossa. Tämä pitäisi GPS-paikantaa. Akku on aina todella lyhyt. Ei 10 minuuttiakaan pysty se yhteen pötköön kuvaamaan. Se on monta vaihetta ennen kuin pääsee lentoon. Katsotaan, miten verran jo mennyt. Ei muuta kuin ilmaan siitä vaan. Ja vähän vaikka peruutellaan samalla ja mennään tonne järvelle päin. Peruutellaan. Taidaan näkyä kuvassa edelleenkin. Sataman viilu on tosiaan tämä rakennus tässä, mikä pitäisi näkyä ja tallentua tuolle loittonevalle kameralle. Mennään vähän pientä tämmöstä niinku maisemakierrosta. Pitäis Kuokkalaan siltäkin ehkä mahdollisesti näkyä. Peruutellaan samalla. Siinä saattaisi näkyä Kuokkalaan silta tosiaan. Ihan hienona ja sitten jos vähän käännetään tänne päin, niin näkyy taas tämä sataman viilu tästä eteenpäin. Eteenpäin vielä ja tullaan vaikka kohta alas, niin olisi tämmöinen yksi kuvaus sitten. Lyhyt otos tehtynä. Tullaan vähän sinne toiseen suuntaan. Siis vasen oikealle ja tullaan alas. Tuuli on kyllä melkoinen. Tullaan alas tällä ja mennään vaikka toiseen paikkaan vielä kuvaamaan kohta uudestaan. Rekki on ollut päällä koko ajan. Parillakin kameralla, eli dronella ja sitten tällä 360 kameralla. Siihen tallentuisi sitten tämä lento. Tässä kone alas. Jep. Siinä oli tosiaan tuo kuvaus. Pistetään kamerastakin sitten täältä tosiaan pois myös päältä näin. Sellaiset oli päivän kuvailut. Tässä tuuli kävi niin kovasti tuossa lähin toiselle lennolle, että jäi vähän vaillinaiseksi se
kuvailu. Kotia sitten seuraava videon teko. Kesäloma 23 videon aiheena. Se on hyvä keli tällä hetkellä. Vähän tuo pilvetkin on väistynyt. Mutta jees. Kesäkeli. En tiedä, onko vettä tulossa taas viikonloppuna, mutta tänään torstaina ihan niin kuin ok keli. Tuo tuuli vähän niin kuin pilas dronelennettelyt tällä kertaa. Ainakin tuon toisen lennon, mutta veneitä on satamassa ja ihmiset taitaa lomailla nyt heinäkuussa. On aika paljon porukkaa täällä satamassakin tällä hetkellä liikkeellä. Mutta jos tykkäsit videosta, niin peukkua ja näin poispäin, niin joku muukin saattaisi löytää kanavan. Moro!